Hei, minun nimeni on Raimo ja olen ollut vuoden Nokialla rakennusalalla. Huomasin, ettei ala ollut minulle kiinnostaa, joten hain ammattistartille. Nyt menemme katsomaan, mitä kuuluu Koivistonkylän ammattistartille. Mistä kuulit ammattistartista? No, eka Opo kertoi siitä tunnilla ja sitten mä sain selville, että mä en päässyt mihin mä hain ja sitten mä otin selvää, että mihin mä olisin halunnut, niin tää oli hyvä vaihtoehto. Millaisia koulutehtäviä ammattistartilla tehdään? No, suurimmaksi osaksi on just kertausta yläasteelta ja sitten on jotain arkielämätehtäviä vastaavia. Mitä olet pitänyt tuolla ammattistartilla? No, meillä on tosi hyvä luokkahenki ainakin ja on täällä että on saanut työelämään tutustua ja se on ollut se hyvä. Oletko jo ollut työelämään tutustumassa? Joo, mä olin RT-logistiikalla, eli se oli logistiikka-ala. Tällaisia mietteitä oli Koivistonkylän ammattistarttilaisilla ja nyt menemme katsomaan millaisia tulevaisuuden suunnitelmia on Hervannan ammattistarttilaisilla. Miltä on tuntunut olla ammattistartilla? No, mun mielestä on ollut mukavaa, hyödyllistä ja on tutustunut näihin ihmisiin, varsinkin kun oltiin leirikoulussa Kurussa 3 päivää siellä tutustui ihmisiin, niin se on ainakin jäänyt mieleen tosi hyvin. Mikä on ollut työelämään tutustumisessa mielekkäintä? No, olen saanut vähän tietoa niistä, missä on ollut tutustumassa, että mitä siellä tehdään ja millaista palkkaa siitä saa. Onko ammattistartista ollut hyötyä sinulle tulevaisuutta ajatellen? On, joo. Ollaan tutustuttu kaikkien eri aloihin, niin siitä saa sitten tietoa, että mitä vaihtoehtoja yleensäkään on ja mihin ei halua. Ja silleen, että se on hyödyllistä. Suosittelisitko ammattistarttia yseille, jotka eivät tietäisi minne hakisivat? Joo, kyllä mä suosittelen, että mukavaa on ollut ja sitten vaikka tänne tulee, niin kun normaalisti sitten pääsee ysiltä, niin saa sen 3 lisäpistettä, niin täältä saa myös sen sitten, kun päättää hakea johonkin muualle. Hei, olemme nyt Almannin ammattiopistolla ja menemme nyt tapaamaan Taina Toivetuloa, ammattistartin opettajaa. Mitä idea ammattistarttitoimintaan kävi? Se lähti varmaan siitä jo 2000-luvun alussa varmaan, kun opiskelijoita jäi koko ajan ilman paikkaa. Ja se johtui varmaan siitäkin, että sitten lukioon ei ollut enää niin paljon menijöitä, vaan ammatilliselle puolelle halusi enemmän nuoria kuin aikaisemmin. Ja sitten kaikki ei päässyt, kun ei ollut tarpeeksi paikkoja. Ja sitten ruvettiin miettimään, että mihin ne ihmiset, jotka ei saanutkaan sitä ammattikoulupaikkaa peruskoulun jälkeen. Kannattaako harkita ammattistarttia, jos oma ala ei tunnu oikealta? No joo ja ei. Että toisaalta ammattistartissa pääsee kokeilemaan sitten niitä muita aloja, mutta taas toisaalta, jos suorittaa jonkun perustutkinnon loppuun, niin siitä on aina hyötyä jatkossa. Ja vaikka sitten ensimmäisen vuoden jälkeen hakisi uudelle alalle, niin sekin on ihan ok, mutta ammattistartti on kyllä hyvä vaihtoehto. Kuinka hyvin ammattistarttilaiset löytävät oman alansa? No, aika hyvin on löytänyt just kun päästään käytännössä kokeilemaan työpaikoilla ja sitten niillä koulutusaloilla. Niin tietää sitten jo mihin on hakemassa seuraavassa yhteishaussa. Onko ammattistartille vaikea päästä? No, kaikki, jotka hakee ammattistartille, niin ei mahdu mukaan. Eli syksyllä kun oli se haku, niin koitettiin miettiä, että kenelle on hyötyä ammattistartista ja kuka voisi mennä perusopetukseen vielä korottaa numeroita 10. Mutta nyt näin, jos niin puolessa välissä vuotta esimerkiksi mietitään, niin kaikki startit on täynnä. Mutta aina jos joku vielä pääsee linjoille, niin tietenkin vapautuu paikka taas uudelle starttilaiselle. Nyt olemme Pirkon Kangasalan toimipisteessä ja lähdemme tapaamaan matkaluolan päätyyn nykyisiä luokkalaisia ja opettajani.
Miten ammattistartilla ollut opiskelija on sopeutunut alalle? No todella hyvin, että alusta asti on sujunut mainiosti ja tuntui heti alussa, että nyt löytyy oikea ala sulle ja kaikki on sujunut mainiosti ja opinnot on edennyt niin kuin on suunniteltu ja joiltain osin jo nopeammin ja sujuvamminkin kuin muussa tapauksessa. Niin on kyllä matkailualalle ja asiakaspalvelutehtäviin ihan ehdottoman hyvä ja työssäoppimisesta tullut ihan loistavia palautteita, että kaikin puolin niin tuntuu, että nyt on löytynyt se oma juttu. Oliko ammattistartista hyötyä opiskelijalle? No varmasti oli. Että kyllä sen huomasi, että kun olit päässyt kurkkaamaan monta alaa, niin se oli sitten helppo valinta, kun löytyi se oma juttu. Ja siellä oli, mitä oli ollut opintoja siellä, niin on ollut hyötyä täällä matkailupuolella ja olit samassa tahdissa muiden kanssa myöskin noissa yhteisissä aineissa. Että ehdottoman hyvä juttu ollut. Jos et tietäisi mihin hakisitko ammattistartille? Kyllä mä hakisin, että hyötyähän siitä vaan on.